reissu pitää alkaa. Vamos. Tuota haastettu banaani. Kaikki irti longesta. Vähän teetä, pissaa, 7-upia, ruokaa, salaattia. Katsotaan päästään me koneeseen. Joo, jatka, sit tullaan viimeistä kertaa enää kylmässä ilmastossa tässä pari viikkoa. Vamos! Jaha, nyt ollaan saavuttu Korfun lentokentälle. Apina jengi pääsi myös viimeisen tunne. Oltiin myöhässä tunnin verran. Katsotaan miten käy. Korfu Formula 1. This is no car here. Another one. Formula Bravo. Yeah. Ensi askeleet Korfu-keskustas. Vilkkuun lyötiin heti auton takakopalla päähän. Nyt editään sairaalaa. En pitää päästä päivystykseen. Juuri takalukku päähän. Etitään pyörän vuokrausmestaa. Meillä pitäisi olla 3 sähköpyörää odottamassa siellä. Let's see if we find them. Electric scooter bike. Ihan bränikät pyörät. Kakkonen ja kolmonen, et aika pieni vaihde. Mut saakeli, kun pisti ton täysille ja polkas pari kertaa, niin lähti mun aika äkäseen. Onko se heti, kun painaa ekonomia? Onko te valmiit? Joo, mennään. Let's go! Ei täällä mitään autoa tarvi, paljon parempi oli ottaa pyörät. Mitkä näkymät polkea. Let's go! Pakko myöntää, että on tää vähän kuumottavaa polkea tässä tiereunassa, kun aika paljon liikennettä. On aika saatana hienoa silti. Autot väistää kyllä kivasti. Ja mopoilijat ei käytä kypärää jostain syystä. Me käytetään. Meillä on tästä noin tästä Korfun keskustasta joku, olisiko se joku 8 kilsaa siihen meidän hotellille. Pitäis meidän pyöräillä aika näppärästi. Katsotaan. Tässä vielä tässä seuraat pari yötä. Pyörät saatiin onneksi sisävarastoon. Kämpässä on ilmastointi, vitu jees. Pamartas sen plästäämään. Näitä 20. Voi olla pienemmälläkin jos haluaa. Jääkaappi, pakastin, perusvälineen. Komias flättiskriini siinä. Katsotaan varmaan pari elokuvaa. Siellä on meidän ilmastoinnin laite. Tuossa toimii. 2 petiä. Joku onnekas saa ton. Parveke. Hetkinen, täällä on yhteisparveke. Alright. Mites pojat, ensimmäinen yö nukuttiin? Vitu huonosti. Vitu huonosti nukuin.
joku teistä kuorsais missä. Ah, Jakonen aloitti kuorsaamaan aika nopeasti. No, oliko se Jakonen? Kyllä mäkin varmaan kuorsasin jossain. Mä nukuin hyvin, mutta mä mun mielestä itkin kerran unissa, niin sit toi oli vähän kylmä. Sitä mä ehkä itkin kyllä, että oli vähän kylmä. Tällä siis aloitetaan aamu. Sitähän on paleokastritsaa meidän bränikköjen ja sähköpyörien kanssa. Pojat on douchebagia ilman paitaa. Eikä Hawaii-paita päällä. Niin kuin aina. 28 astet. Vaikka sähköpyörä, niin tulee silti vähän hiki. Pojat tulee kuvaa vahti takaa. Mitä luo alas toi? Aika siisti näkö. Oh. Mulle, että on 54. On 55.0. Näkeeköhän sitä tästä kamerasta? 54 kilsaa tunnissa oli äsken, tultiin alas. Vilkku tuli 55. Mä olin kohtaa jarrukii, kun mä näin, että Hentsa menee tällä. Oli aika saakeli nätti vauhti. Juu. Tässä on meidän hotelli sit seuraava pari lyölle. Näyttää vähän tämmöseltä kylätyltä. Ja... täällä on tämmöset komia tai. Meillä maksetti 15 euroa, että tultiin tänne. Seinät, ei minä nyt näitä tarvi mihinkään. Uima-alle se kaikki löytyy. Jakutsi pieni siinä vieressä. Poreamme. Poolboy ei oo käynyt pari viikkoa. Ei se haittaa. Tää täyttyy nopee. Wow. Tuokkelpa polski. Ja sit hotellista kuva. Ja mä ajattelin pitää tähän vielä tämmösen pienen house tourin. Meidän huone tosiaan löytyy täältä alimmaisesta kerroksesta. Ei ollut toi ovi. Täällä on meidän huone. Aika fantastiset on näkymät. Ihan kirkasta vesi. Hello little brother. Mennä tähän, tuo näyttää aika kivalti. Oho vaan johonkin matkoon. Beachi löyty. Sitten mennään katsoa. Tuo vesi oli ihan vitu kylmää. Siis se tuntuu ihan saakeli kylmää. Boksereita ei varmaan ketään pölyä. Tänne on sen kameralle, että me ollaan ainoat pohjoismaalaiset tää. Ei oo muit suomalaisia näkynyt vielä. Eikä muitakaan. Ainakaan yhtä komeita atleettisiä. Niin. Yeah. Tai valkoisia. Niin. Let's go. Täälläkin varmaan tää vede oli ihan yksi niinku. Puistolla se oli lämpöpä pari päivää sit. Hyi saatana! Mitä se on näin kylmää? Täällä saa ilmastoinnin plus 25. Juu. Ulkona 30 astet ja vesi on totta 20 asteista max. Tekeekö noin kalliin? Mä pelottaa vähän ne merisiilit, kun niitä näkyy tuolla noin. Mä laitin jalkoja ollenkaan. Ei kannata laittaa ihan. Taste test. Kreikkalainen olut. Toimii pulkkiolueksi. Äärimmäisen hyvä. Mitä meillä Vilkko bissestä? Ihan jees. Jees. Ajettiin ohi tämmösen open snacks pool. Open to the public. Käydä kattoo, jos saatais privaatti pool. Okei, ei oo privaatti. Anyway. We found an open public swimming pool. We gonna go for a... drown.
meidän private poolilla kävi nyt semmonen traaginen homma, että ainut kenellä oli käteis mukana oli meikäläinen, joten meikäläinen on ainut, ketä saa pisse. Koska meidän rahat ei riittänyt maksaa allasmaksu ja kaljoja, niin uhrauksia oli tehtävä. Paljon parempi. Paljon parempi kuin merivesi. Ei oo suolasta. Ei oo kylmää. Ei oo hiekkaa. Tosiaan pyöräiltiin Paleokastristaasta. Okei, mä en pysty sanomaan sitä, mutta kuvia, missä meidän hotelli on. Matkan löytyi tämmönen pieni helmi. Maksoi 3 euroa perukko. Otettiin ranut, pisset. Tultiin vähän uimaa. Kelpaa. Suihkuvesi on lämmintä. Mainiota. Suosittu täällä näin Korfus. Tullaan Korfu. Onko tää Korfu pääkaupunki? Joo. Korfu pääkaupungissa, joka on nimeltään Korfu. Tai näin mä ainakin oletin, tultiin tän Pussil hotellilta. Helvetin hiostavaa Peksan sukkasandaaleja naurettiin. Ja niin poispäin. Anyway, täällä ollaan. Oilo ykköset päällä. Tää on vähän kuin joku toi noi turistileffa, missä mä olen kuvaaja ja te olette päähenkilöt. Pojat, mitä me tehdään tänään? Mitä varten me ollaan tultu Korfu-keskustaan tänään? Kattelemaan ja syömään. Te olette yhtäkin osallisia kameroissa kuin mä. Ei pysty olemaan normaali. Jep. Mä en ole lainkaan kiusallinen kamera edes. Pojat on, mä annoin sen vaan sen takia, että vähän loosen up. Mä oon omillani tässä, niin kuin näkee. Ja seuraavaksi mun täytyy etsiä meille joku paikka, joka noista kahdesta ei ole mihinkään. Joo, kiva. Kiva pikku putik. Alright boys, I will ask you for your opinion on your drinks. We're making a documentary about you guys, but you two are too silent. Just shy. Shy girl. Yeah. I saw a girl. Mitä se oli? Mä en tiedä. Se oli se joku spritz. Joo, piti joku aperaa spritz. Mulla oli toi noin jonkinnäköinen variaatio GT:stä, mut siinä on Ouzo. Elikkä tää on aika viunanen, jos niin voi sanoa. Trattamento. Edetään vilkulusi kledjui. Jotain lisää on mielellään hamppulehden kuva. Mitäs me mennään syömään? Vasen vai oikea? Mennään vaikka vasen. Hei. Liiku. Mä olin dokumentti kuitenkin teistä. Tää on dokumentti teistä kahdesta. Tää on dokumentti kahden ihmisen avautumisesta. Ja rakastumisesta. Rakkausta minä. Jakona. Peksa ymmärtää vielä jonain päivänä Tinderin hilkkaa se juttu. Se oli koko ajan sun vieressä. Tän kävelyn aikaan täällä Korfu-kaupungissa on tapahtunut jotain historiallista. Nimittäin Niko Jakonen sai omia sikareja, eikä enää pyydä minulta. Halpoja. Halpoja. Me tultiin tähän
Korfun paikalliseen syömään gyros. Mä otin tänään sen kanan kanssa. Pakko sanoa, että suomalaisen kepulan pikaruoka on tarjoama. Kebab ranskalaiset voittaa tän milloin tahansa. Maku puuttuu. Jotain puuttuu, niin mitä se on? Onko se punainen kebab-kastike? On. Se on just se. Rasvanen ja tomaattinen punainen kebab. Juu, vitu rasvanen. Tää on liian terveellisen makuus, tää on liian bland. Ei jatkoon. Mä oon antanut kyrokselle nyt kaksi mahdollisuutta. Kolmatta ei enää saa. Se on luultavasti tää välimerellinen ruoka pitäisi olla. Meren läpi ei kyros, ei jatkoon. Jatkakseni vielä gyroksesta. Tän aterian paras osuus oli se, kun se loppui. Siinä ei ole kyllä viiniä tilattu hinnalla 169. 325. Ja näin me saamme Korfu-visiitin päätökseen. Ajamme kohti pyörien vuokrausmestaa ja palautetaan pyörät ja siitä napataan vierestä lautta Albaniaan. Annoin vielä yhden ekstra mahdollisuuden gyrokselle. Pyysin ekstra kastikkeella tuolta kyseisestä kahvilasta. Nyt kun me saatiin lautasellinen tzatziki ja siinä päällä oli semmoista valkosipuliöljyä, niin se oli ihan syötävää loppuviimeksi gyros tällä kertaa. Et ehkä gyros ei ole kuitenkaan täysin tuhoa tuomittu. Melkein. Vähän mä otan sanoja takas, mutta en kaikki kuitenkaan. Peril päästiin Albania, ollaan merillä. Ei lähtee riimit jäänos tänään. Vamos, vähän heittää mustaa, mutta ei se haittaa. Siellä on nyt näkyy Corfu Island. Toisella puolella näkyy Albania. Ei näy tulipaloja, mistä varoiteltiin, mutta ehkä me vielä kohdataan niitä jossain vaiheessa. Vesi on kirkasta, ei näy valait. 45 minuuttia niin saavutaan Sarande Albaniaan. Ja matkan johtaja vaihtunee tällä kertaa vieressäni istuvaan William Nissilaen. Jakosen Niko on mukana heikossa hapessa, todella heikossa hapessa päivän takana. Nikotiinivajeesta kärsien, alkoholivajeesta ja jostain muista vajeista, jota ei kameralle voida mainita. Edelleen jatketaan dokumenttia siitä, miten nämä kaksi suomalaista miestä on päätynyt samaan reissuun, samaan Airbnbiin. Herra kameramies.